Terve, terve. Siellä YouTuben ihmeellisessä maailmassa, kuten minäkin, tällä hetkellä kävelen Kööpenhaminan sillalla, kaduilla. Kello on 10:10 Kööpenhaminan aikaan, eli kello on 11, 10:11 Suomessa. Mä kävin juuri syömässä aivan loistavassa paikassa. Aivan ihanaa ruokaa, erittäin hyvää lammasta, meinaan. Nyt mä menen kadun yli. Hopsan. Niin. Siis leipä, jonka kuori oli ohut. Erittäin maistuva, rapea, sisältö täyteläinen ja pehmoinen, muhkea, mutta kevyt, kuitenkin kevyt. Ja ei yhtään hullumpi, ei todellakaan. Ja kassakin oli hyvä ja oli perunaa ja vähän porkkana, viipaleita ja muita semmosia. Pieni salatiannos. Aivan loistava ruokaa. Suosittelen. Ravintolan nimen saatte myöhemmin. Se on suhteellisen lähellä hotellia. Ja sain niinku suurpiirteisesti neuvoa vähän sen hotellin pitäjältä. Ja ennen ruokailua mä kävin ostamassa pari pulloa vettä. Ja nyt mä laitan hanskat käteen. Täälläkin on kuitenkin sen verran kylmä, että ei tarkene ihan miten vaan. Täällä oli silloin kun lentokone laskeutui, niin täällä oli +5. Eiköhän täälläkin nyt joku 3 astetta, kenties. Ja nyt mä yritän katsoa, jos mä löytäisin vähän sen jotain lauantai-menomestoja. Tiedän suurin piirtein mihin mä oon menossa. Juuri menen jonkun kahvin ohi. Se on täynnä tällä hetkellä. Mutta mitä mä nyt sanoisin? Mä menin justiinsa tuon sillan yli, mä menen kaaran tästä näin, joo. Niin ja hyvää viiniä muuten. Siis Lappan kanssa oli hyvää viiniä, italialaista sellaista lasilla viiniä tosiaan ja sitten oli crème brûlée. Siihen mä vähän ehkä petyin. Siinä oli sorbettia myöskin. Mansikan paloja ja mansikan sorbettia tasolla. Ja mutta brûlée itse oli vähän pettymys. Sellainen kun alta löytyy sellaista. Se ei ollut niin ihan ei niin kuin loppuun asti tehty niin sanotusti. Mutta olihan se niinku maustahan sen huomasi, että sitähän se on, mutta se koostumus oli vähän tossa. Mä olen nyt hyvin täynnä ja ravittu juominetta ruuvin. Tää on ihan näin ensisilmäykselläkin sanottu niin hyvin kallis paikka kyllä. Tai en tiedä Suomen hintoja kyllä. Tuo oli kuitenkin semmonen paikka, että tuo oli kyllä semmonen hieno ravintolan niin kuin elkeet ja mut tosiaan niin tää ensimmäinen iltani ihan rattosasti ja aamulla kun päivä sarastaa, niin vähän se näkee vähän muutakin täällä. Ja tosiaan niin kuin mä sanoin, niin mä lupasin teille, niin pääsitte tänne mukaan, niin tässä se sitä nyt sit ollaan, niin pitkin aikoja, pitkin viikonloppua ja alkuviikkoa. Ja tossa meni pari pyöräilijää, oho. Sen pitäisi olla yllätys Kööpenhaminassa, hei. Yllätys.
Mä ajattelin, että huomenna voidaan olla uudelleen yhteydessä teihin ja mä laitan tän, kun mä pääsen hotellille, mä laitan tänään ja tulemaan ja sitten tulee varmaan jotain kirjaa hetken ja katsotaan, jos mä löydän jonkun kivan, en mä ehkä tänään, mutta huomenna pitää etsiä joku kiva olut, niin voi juoda sitten hotellillakin. Mutta sitten huomenna lisää ja mä lähden tästä nauttimaan tästä illasta ja tosiaankin niin tunti vähemmän kuin Suomessa, niin hetki aikaa. Se oli niin kuin lauantai-ilta tässä ja se on niin kuin adios ja niin sanotusti Kööpenhamina kuittaa tässä ja nyt. Moi moi!